hyökkääjä Tuomas Kiiskinen, viikonloppu ja kova kotiottelu lähestyy. Minkälainen fiilis miehellä? No hyvä fiilis totta kai, että kotona on peli kulkenut nyt, niin totta kai kovalla itseluottamuksella mennään. Ja HIFK:kin on vähän vahvistunut, mutta kiva, on varmaan yleisö hallilla. Keskiviikkona otettiin aika tärkeä kotivoitto HPK:sta. Minkälainen tuo ottelu oli sinun silmin? No joo, se oli semmoinen tiukka kamppailuvoitto, että hyvin pelattiin ja kokonaisesti 60 minuuttia saatiin aika hyvää, että vähän jäähyt rikko välillä, mutta meidän peli ei onneksi vaikuttanut hirveästi, niin kyllä se oli hyvä voitto. Sä onnistut maalinteossa kahteen kertaan HPK:ta vastaan ja nyt oot joukkueen tehokkaan pelaaja, niin mistä hyvä vire on viime aikoina löytynyt? No en tiedä, se välillä pomppii aina sisään vähän ihmeellisistäkin paikoista ja nyt on viime aikoina mennyt kyllä hyvä näin, mutta ei se aina niin helppoa ole, vaikka välillä tuntuu. Sulle tulee perjantaina täyteen 400 liigan runkosarjaottelua. Millainen fiilis tuon rajapyykin rikkomisesta on? No joo, onhan se. Onhan ne aina hienoja rajapyykkejä tuommoiset 400 peliäkin. Ei sitä pikkupoikana olisi uskonut, että pääsee niin paljon pelaamaan, mutta ei. Hieno rajapyykki ja kyllä se mahtavaa on ollut kaikki 400 peliä tähän asti. Toivotaan, että on vielä joku jäljellä. HFK on tällä kaudella kohdattu kolmesti, kahteen kertaan Helsingissä ja kertaalleen täällä. Minkälainen joukkue on kyseessä? No onhan siellä huippupelaajia, paljon taitoa ja kyllä sitä fyysistäkin löytyy, että kyllä niillä tosi hyvä joukko on, mutta me ollaan hyvin pelattu kanssa HIFK:ää vastaan, että se on tähän mennessä ainakin sopinut meille ihan hyvin, että kyllä mä uskon, että huomennakin tulee tiukka vääntö. Minkälainen kalvo me nähdään perjantain kotiottelussa? No kyllä sillä varmaan tunnetta ja taistelua ja kovaa liikettä ainakin on, että kyllä noi on aina HIFK-pelit sytyttänyt joukkueen ja kyllä mä nyt uskon, että jatketaan tää hyvää virettä kotona ja toivottavasti yleisö on mukana, niin saadaan paljon tunnetta halliin.